Juunas tässä, terve. Pitkään aikaa taas tehnyt mitään some-sisältöä tai YouTube-sisältöä. Mä ajattelin, että mä tekisin nyt vähän sen lyhyhkäisen videon itsestäni. Olisi halu kertoa, että asiat on mennyt eteenpäin ja voin paremmin ja on uskaltanut haastaa OCD:n ja uskaltanut tehdä asioita, mitkä on mulle arvojen mukaisia, mutta tilanne ei todellakaan ole sellainen. Tilanne on päinvastaisesti niin, että mä oon juuttunut aika pahasti omiin, tämä on haastava edes sanoa, koska mä oon tosi pettynyt itseeni. Todella pettynyt itseeni. Ja niin, että alkaa niin kuin liikuttumaan. Että miten elämäntilanne, joo, parisuhde päättyi, ei omasta toiveestani. Paljon asioita ilmestyi, jotka ei omasta toiveestani ollut todellakaan. Ja muutos elämässä niin valtava, varsinkin sen osastojakson jälkeen. Ei sinänsä se osastojakso, se oli todella hyvä mulle silloin siinä kohtaa. Mutta mä oon jäänyt johonkin ihme paitsiotilaan tässä omassa asunnossani ja omassa elämäntilanteessani. Ja uusi työpaikka, tuntuu, että mä oon niin jumissa kerta kaikkiaan. Ja iltaisin tuntuu, että no niin, nyt mä vähän haastan OCD:tä, niin ja sitten kun pääsee siihen haastamiseen, niin voimavarat ei kerta kaikkiaan jatku siihen aamuun. Et kun herään aamulla, niin haluaisi vaan nukkua, eikä tehdä mitään muuta. Ja tuntuu, että mennä ystävän luokse. No sieltä tulee pakkoajatuksia, ne painaa päälle. Mitä jos tulee paniikkikohtaus, mitä taas ei. Ihan näitä samoja, mitä on ollut joskus taistelun, että ihan samojen asioiden kanssa. Niin nyt mä itse olen niin jumissa. Että jos Juunas, minä tulisin 3 vuotta sitten, 4 vuotta sitten, no muutama vuosi sitten takapenin antaa mulle neuvoja, niin se olisi niin kuin, se neuvo olisi mua toimimaan just sillä tavalla, mitä mä en toimi tällä hetkellä. Päinvastaisesti se neuvo olisi mua. Mutta kun tuntuu, että ei vaan lähde, on niin väsy, niin ei vaan lähde, ei sit millään yrittää tehdä. Ja sitten kun tarpeeksi tulee pakkoajatuksia, niin tiedätte, sit kun alkaa välttelee lisää, välttelee vähän enempi, että tiedättekin, että mun pääteema on aina ollut se välttely. Sitten kun välttelee tarpeeksi paljon, niin sitten herää aamulla ja jopa kahvin keittäminen tuntuu epämiellyttävältä tai niin sanotusti mun maailmassa oudolta. Ja mä oon tehnytkin terapeuttini kanssa, itse asiassa tein terapian jälkeen, tein semmoisen listan, että miten mun hitsi, oispa se tässä nyt, mä itse asiassa kaivaan sen täältä teille. Tulee vähän tämmöistä liikehdintää tässä, mutta kaivaa, mulla on tämmöinen suhteellisen iso päiväkirja, sopivan kokoinen mun käsialalle. Mäpäs kaivaan sen tästä teille, niin ehkä mä voin pysty suoraan näyttää sitä, mä en tiedä, näkyykö se hirveän hyvin kamerassa, mutta ainakin tein sellaisen tuossa. Täällä mä oon kirjoittanut, että terapian jälkeen. Ja mä luulen, että kaikki tää on siis otettu tämän Riitta Suvanto-Vitikan työkirjapakko-oireiden hoito. Mä otin sieltä vähän mallia. Erinomainen kirja muuten. Mutta jos on yksin tosi ahdistunut voimavarat lopussa, niin voi sanoa, että ei oikein lähe ainakaan multa. Se ei ole kirjan vika, vaan se on se, että siinä huomaa vaan, että ei pääse siihen haastamiseen samalla tavalla kuin mitä toivoisi. Mä huomaan itse asiassa jopa nyt, kun mä teille puhun tähän kameralle, niin tulee semmoinen, että ai niin, tää on tää Juunas, joka osaa muistaa ja tietää, mitä OCD:ssä on kyse, eikä vaan juutu välttelyyn ja semmoisen jumiin. Ehkä tässä on sillä tavalla vähän itsekkäät tavoitteetkin videossa, että sais vähän kiinni tästä, että Juunas muista, mistä tässä on kyse. Mutta kun tässä on kyse sekä niin kuin sydänsärystä ja elämänhuolista, menetin myös mun toisen rakkaan koiran aika vastikään, niin en sano, että eihän ne tarkoita sitä, ei ikinä pitäisi tarkoittaa sitä, että pitäisi palata OCD:hen, mutta sitä mun mieli on vähän tehnyt. Se on palannut OCD-oirehdintaan, koska on ollut paljon tapahtumia ympärillä. Ja edelleen se olisi kiva sanoa, että mä olisin selättänyt sen OCD:n, tai että mä olisin selättänyt sen niin, että mulla olisi oma, jos joskus piirtänyt itsellensä semmoiset, niin kuin, mitkä nämä on, ettei löydy sanat, polut. Että jos se iso leveä polku, punainen polku, on OCD, mitä on polkenut pitkin elämäänsä. Ja sitten on se vihreä polku. Mä nyt käytän näitä värejä.
klassisesti, niin vihreä polku, joka on se OCD-vapaa polku, niin mä oon luullut, että se on ollut aika leveä. Ja on se ollutkin aika leveä, mutta se ei ole ollut leveämpi mulla ainakaan koskaan vielä. Mä en ole tottunut siihen samalla tavalla, varsinkaan kriisitilanteessa tai stressissä tai elämänmuutoksissa, niin se punainen polku on siellä niin leveänä, niin sinne mä oon hypännyt ja hypännyt aika lujaakin. No kuitenkin se, mitä tässä suvantoviitikon kirjassakin on, että OCD:tä voi tai OCD sen kierteen voi laittaa niin kuin neljään eri kohtaan, eli mikä on mun laukaseva tekijä. Mun laukaseva tekijä on se, että mä ruminoin ja skannailen, miltä musta tuntuu, tuntuuko nyt hyvältä, tuntuuko nyt huonolta. Se on jo omalla tavallaan kompulsiivista, koska mä pelkään, että jos tulee tietynlainen tunne, niin sitten ei toimi. Ja sitten tulee pakkoajatus, joka on tunne, epämieluisa, ahdistus, nyt tää tuntuukin tältä. Mähän on jo kompulsoinut ennen sitä, eli mun pakkoajatus tulee sieltä ruminaatiosta. Eli ruminaatio on mun se suurin ongelma tällä hetkellä omalla tavalla. Sitten kun pakkoajatus tulee, katsotaan saaks me sen, että se näkyykin. Tossa, laukaudustekijä, ruminaatioskannailu, ja sitä mä teen. Sitten menen alas, ja mun pakkoajatus just toi tunne, epämieluisa, ahdistus tai joku semmonen, ja mitä mä teen. Se on mun kompulsio, eli rituaali. Mä välttelen ja pysyn kaukana, tai viivyttelen on toinen, mitä tapahtuu. Ja mihin se vie mun pelätty seuraus koko tästä setistä, tästä, niin on ajatus, että mä en pärjää, koska välttelen, en pysty toimimaan, koska välttelen. Tai en pysty pärjäämään, koska epämieluisa ajatus, en pysty toimimaan, koska epämieluisa ahdistus. Et joo, siis tää on mun, niin mä kuljen näin, selvästi, näin, aina, mut sit mä palaan tänne, pium. Ja tää on tää kierre, mitä mä teen. Edestakaisin, tän ruminaation alla. Ja miten mä pääsin tästä ruminaatioskannaudusta, niin se näin näpertelee sormet. Tätä mä teen. Ja aina, tämän mä huomaan, mä esimerkiksi olin yksi päivä auttamassa mun ystävä muutossa. Mä en kerennyt tekemään tätä laisinkaan. Ei näitäkään tullut. Ei nyt tullut missään kohtaa. Ja tässä sen taas näkee, se on tää pyöreä. Mutta sitten, että miten mä pääsisin tästä, niin kun mun pitäisi osata ensinnäkin jotenkin olla enempi läsnä, ettei tätä tapahtuisi. Mutta se on epäilemättä nyt näillä voimavaroilla ja huonolla olotiloilla ja väsymyksellä, niin täällä mä pyörin koko ajan. Niin, että mä jotenkin osaisin ymmärtää itsenä, minä voin pahoin, joten minulle tulee luultavasti näitä. Että en menisi siihen välttelyyn liikaa. Tämä välttely on myös mulle haastava sinänsä, että sitten mä aran miettiä, että mun pitäisi levätä. Mutta lepääminen ja välttelyhän ei ole yksi sama asia. Ja sitten se, että mä en osaa tässä, niin näitä mä pelkään. Et näitä pelkään ja skannaalen tota. Eli tämä voisi olla ympyräboksi yhtä hyvin. Mä en tiedä, saako tästä hilveästi selvää, mutta tämä on niinku itselleni oli tärkeä. Kun mä teen tätä melkein ihan missä tahansa. Se voi olla joku väri, se voi olla joku sanoo mulle, hei Juunas, miksi sä teet noin? Tai se voi olla joku kappale, se voi olla oikeastaan ihan mikä tahansa. Niin tämä laukaisen tämän kuvion. Ja täällä tätä pitää päästä työstämään muutamaan. Niin kuin mä itse sanoisin, että mä olen ikuisesti jumissa. No sitähän mä en ole, kyllä mä sen tiedän, että aina löytyy mahdollisuus avata tätä, mutta juuri nyt, niin tää on ihan helvetinmoisen hankala. Ja mä huomaan, että se välttely menee niin moneen eri asiaan, että sit mä lepään, välttelen, en tee ruokaa, en mene liikkumaan, en tapaa ihmisiä, en tee sitä, en tee tätä. Koska se epämieluisa tunne on niin vahva, että mun eka reaktio on välttele, varo, älä en. Niin, taistele, pakene on päällä koko ajan, kai se on se. Ja halusin sanoa, että mulla on semmoinen niin kuin optimistinen tunne, että kyllä tämä tästä. Mulla on semmoisia hetkiä, sekunteja, minuutteja, mutta pääosin niin tässä uudessa elämäntilanteessa on turvattomuuden tunnetta ja OCD:tä. OCD on tullut siihen mukaan niin kuin kontrolloimaan sitä, kun mä en pysty sitä isoa, epämieluisaa, turvatonta, pelottavaa niin kuin handlaamaan. Niin. Mutta ehkä se jossain kohtaa. Mä todella toivon niin. Ja kiitos, että katsoit tän. Ja mä toivon itsekin, että mä joskus katon tämän videon. Ja tajun, että Juunas, sua pelotti vaan.
sulla on toinenkin vaihtoehto, kun ollaan vaan OCD-kilossa.